Tällaista se välillä on, kun yrittää kaikkea. Skies pronounce your warning. Nowhere to run, nowhere to hide. Hold on, the floor is caving. Your walls turn into cages. Your refuse will be your dances with the devil. Your power isn't special. We don't fit on your canvas. We burn it all to ashes now. 'Cause we are the outlaws. Ei tultu tänne satana nostelemaan. Eli jos haluatte ostaa jonkun tiimin tai meikäläisen fanituotteita, niin moni laittaa tonne palaseen sisälle. Ohjaajakokoukseen tultiin. Aika makea mesta muuten. Ei oo, mäkin oon pari Demekki-kisaa käynyt ajamassa, niin ei ole vielä elokuvateatterissa ollut ohjaajakokousta, mutta on ainakin screenillä koko, että nyt pitäisi Mikko tuossa sanoikin, että vähän vanhemmilla silmillä, kun puhelin pitää olla näin kaukana, niin nyt Mikko näkee, että mitenkä ajolinja ajetaan. Mahtava. Tultiin tänne aamulla tänään ja laitettiin pilttuut valmiiksi ja sekauttu rottaa moneen kertaan potkulauvoilla ja huomenna varmaan jännitys vasta tulee, kun se oikeesti istuu tuossa autossa ja lähtee ajamaan, niin siinä se vasta varmaan kuumutus tulee. Mut se, että nyt on kuskina, niin se on aika jotenkin käsittämätöntä. Ja sitten, että mä oon vielä eka nainen, joka täällä ajaa, niin en mä tiedä, tietysti aika iso kunnia, mutta sitten toisaalta myös ihan sika outoa ja tosi hienoa ja on tosi niinku ristiriitaiset fiilikset. Mä haluaisin vaan, että mun auto toimii ja että olisi kivaa. Siinä on kaikki odotukset. Jos mä pääsen kaavioon, niin se on niinku semmonen, että sit mun pää varmaan räjähtää, mutta katsotaan huomenna mitä käy. Sillä tosi kiva, että päästään ne ajamaan ja tää on sitä, mistä on unelmoinut kauan ja niin tuntuu tosi hyvältä. Mitäs siinä? Ei muuta kuin vetoja vain. Enpä ollut itselleni oikein mitään odotuksia. Se on ollut jo saavutus, kun on tänne päässyt ajamaan. Sitten katsotaan, miten lähtee sujumaan, niin sitä mukaan sitten luodaan odotuksia. Päivän mittaan niitä tulee sitten enemmän kyllä. Välillä iltaisin menee väsyneenä nukkumaan, niin ei saa sitten heti nukahdettua. Voi 2-3 tuntiakin siinä pyöriä sängyssä miettiä, mitä jos sitä, mitä jos tätä, jos ei pääse 3-2, että mitä sitten tapahtuu. Mä uskon, että tästä tulee aika super viikonloppu. Ei tällaista ole koskaan Suomessa nähty. Sen takia täällä on todella suuri kunnia olla mukana. Ja mikäs tässä? Huomenna aletaan vetämään. Tämä kaveri.
Nää on niinku oikein ne ammattilaiset sellainen. Tuotiin mulle tää. Mulla tulee sellainen 80-luvun Monaco-fiiliksi. Joo. No mennyt mettähän, Joo. ei tuu oikein. Tulee. Kova. Tulee ja 5 baaria puuskia. Onko niin? Joo. Joo, oli eka chase, oli niinku eka chase veto Keskikorven Mikan kanssa. Sillä stumppasi auto tohon, niin mä ajoin sitä päin ja mä ajattelin, että no joo, kai ne line-upissa kattoo, kun se tuntui ihan okolta ajaa. Mut sitten kun tuli tohon seinälle, niin tuntui, että se vähän luistaa ja luistaa. Että olisi varmaan pitänyt ottaa pikku tsekkaus tuossa varikolle. Treeniaikaa on tosi vähän, että se on vähän huono homma. Ja ajattelin, että käyttää sen niinku edes niinku ajamiseen tossa, että jos lähtee tosta välistä tsekkaamaan varikolle, että on kaikki ok, niin ne ei ajamatta. Oma valintainen tietty riski kyllä. Osuma muuriin tässä viimeisessä mutkassa, niin meni vanne halki. Mutta ei mitään isompaa ongelmaa. Näin voi välillä käydä. Ainakin osu äsken tosi hyvin toi viimeinen. Tonne montun pohjalle vaan pitää laittaa lisää vauhtia. Todella hyvillä fiiliksi. Kiva on. Kiva on, joo, kiva on. Ai niin peräpassa. Peräpasta. Ai. Seuraavalla verolla kiihdytyksellä. Onko sulla varalla? No Juhalla on. Juhalla on varalla. No niin, hyvä. Mutta hei, me ei tultu tänne satana nostelemaan Kristiinan kanssa. Me ajetaan seiniin. Me ajetaan seiniin. Mutta otetaan seuraavaksi vähän pois. Ton verran. Sen verran, ettei mene syynäri ensi kerralla. Tai Kristalla perä. Niin, tai pevä. Hyvin löytyi ajolinjat ja kaikki. Ajo tuntui ja maistui. Ja sit mä sanoin viimeisen, että pitää vähän vähemmän ottaa käsijarruun siihen entryyn ja enemmän vauhtia. Sit mä otin vähän liikaa vauhtia. Ei se mitään. Ei oo käytännössä, kun saadaan syyläri vaan pitämään, niin kaikki muu on kosmeettista. Kuusi vetoa kerkitty sieltä rataa kiertämään ja viimeiset treenit meni mun mielestä ihan viime 2 vetoa. Joo, tässä tokassa treenissä mä sain sit muutaman ihan semmosen OK-vedon. Vähän nyt ehkä varmistelle ja varovasti, ettei enää seinään, kun tiedän, että noi vaihtaa Juhalle moottoriin, niin jos mä ois ajanut vielä seinään, niin sit alkais aika loppua kyllä meidän mekaanikoilta. Mutta ihan sillai OK fiiliksillä tonne lajitteluun. Asti kävi betonissa joo, sitten kannattaa kyllä katsoa kanssa.
kaikenmoisia itse tehtyjä tai niinku osia muokattu ja pyörän kulmia kanssa aika huonoon ajaa. Ei sitä oikein pääse mihinkään nyt tällä hetkellä. Mutta katsotaan, jos saadaan toiseen lajitteluun sitten se vaikka vähän parempaan iskuun. Näin. 83 pistettä ja sit hyvin tietysti vielä se yhden kohan, missä tavallaan klippi jäi vähän vajaaksi, niin se on tosi helppo ottaa nyt seuraavalla se myös siihen samaan rykelmään, niin silloinhan siinä on yli 90 pongoa, että heilahtaa. Oli ihan törkeä hyvä meininki. Siellä porukka huuti ja kaikki yleisö ja liput ja kaikki liehuu heti vetojen jälkeen. Kuulee niinku autoon asti sen viellyksen ja kaiken. Niin on se kyllä uskomaton fiilis. Vähän meni entrissä leveäksi ja osui valliin. Mun mielestä se ei tuntunut kovalta osumalta, mutta vanne meni halki, onneksi pysyi ilmat. Ei oikein osunut linja sen jälkeen, kun eka mutka meni vähän liian sisälle sen osuman jälkeen, niin ei ollut hyvä veto, mutta toiseen sitten parempi veto alle ja kaavio. Virhe pitää ottaa nyt pois ja mennä tuohon seuraavaan vetoon. Ehkä napsu joudutaan ottaa siihen alkuun nyt sellaista varmistelua, vaikka mä oon sanonut, että nämä gameit on sellaisia, että täällä ei varmistella, mutta kyllä nyt varmaan siihen ekaan kurviin on pikkusen varmistettava, että katsotaan miten siellä pito muuttuu, mutta ihan oma ajovirhe ja 49 pistettä. Tai sitä on pakko parantaa. Ei ole kylläkin ennen varmaan jännittänyt noin paljon ajaa. Selvisin vaan hengissä. Olisi pitänyt ehkä lopuksi vähän nostaa. Safety devices. Kaikki on ok, paitsi täällä sisällä ei ole ok. Oli kova yritys ja viimeiseen mutkaan niin meni kankkarilta ja lähti vähän leveäksi. Tällaista se välillä on, kun yrittää kaikkea.
pisteet veetty kotiin ja lajittelut ohite ja tällä hetkellä 3. ja 93 pistettä. Eka oli 83, lyötiin keskikorven kanssa kättä päälle, että 10 parannetaan ja tässäkin lupaa, että 10 meidän paremmaksi ja näin siinä kävi. 93 nyt. Nyt voi olla tyytyväinen. Yes, hyvä. Mä olin väärässä, mä sanoin, että 94 joo, mutta 93 riittää. Pistetään auto kuntoon ensi kerralla paremmin. No, pienestä jäi kiinni, mutta ei kaavioon ainakaan nyt sit tällä kertaa. Jäi tosi hyvä fiilis, oli kivaa. Mä oon hirveän tyytyväinen siihen, että pystyin parantamaan siihen tokalla itteluvetoon ja oli oikeesti tosi hauskaa. Niin, siihen ladattiin kaikki paukut mitä oli. Entry ajatteli vähän näköjään varmistaa liikaa, kun sillä ekalla ei ollut pitoa ja nyt oli pitoa. Tällä hetkellä ollaan siellä 31 vieläkin. Siellä on aika monta kovaa kaveria, kenellä on nollia pohjalla. Kyllä se laulukuoro on se meidän paikka. Todennäköisesti. Ainut tietenkin mikä tässä häiritsee hengailla täällä koko huominen sitten ja yrittää hymyillä ihmisille. Ei nyt paljon hymyilytä. Saaks draamaa tähän? Mut me nautitaan tästä viikonlopusta. Joo, ei tullut kyllä pisteitä ilmaiseksi tuolta. Kohta tuo kyllä vettäkin aika lujaa. Seuraavaan kertaan. Niin, mutta jos joku on varma, kaikki on niin epävarmaa, niin se, että jos Jarkko ei pääse top 8, niin meikälle muuttaa Kööpenhamiin ja anoo Ruotsin kansalaisuuden. On muuten näin. Nyt on pieni jännitys päällä kyllä. Pakko myöntää. Katsotaan yleisömäärää. On aika huikee se. Nyt alkaa kaavio ja nyt pitää sitten pärjätä. Ja vetää kaikki peliin. Toivottavasti homma riittää ja se homma nätsää meille. Nyt lähtee. One more time tuli nyt joo. Se on ihan hyvä, niin saa vähän lisää reeniä. He goes through in that Toyota Chaser. This guy, I tell you what, qualifies fourth, takes that one of the big shots of the championship. Päästiin jatkoon ja sitten täällä joutuu kyllä ihan ajamaan, että pääsee. Et ei helpolla ei kyllä eteenpäin mennä. Kuka oli vasta seuraamaan? Eryk. Joo, ja sitten oli COC Chal. Semmonen kaveri, joo. Mutta on ihan tosi nopea. Siis nopeampia autoja täällä. Joo. Saa nähdä miten pysytään perässä. Onhan tää väkimäärää mitä täällä on ja yleisö kannustaa jokaista ikistä kuskia suomalaisia varsinkin, niin onhan tää hienoa. Mahtavaa, että tää saatiin Suomeen ja
vaikka itse saanut ajaa tänään, niin ei voi muuta kuin nauttia. Hyvä fiilis. Täällä on aivan huima fiilis täällä katsomossa. Siis ihan kylmät väreet käy, kun Suomi-kuskeja tulee ajamaan. Kyllä täällä, mieluummin olisi toki tuolla ajamassa, mutta kyllä tääkin kelpaa tässä. Pieneen surun nauttia täällä hienojen ihmisten kanssa. Make some noise! Uskomaton menoa täällä. Ihan nyt. Kiitos kaikille, ketä on tänne tullut. Mä ajattelin, että kun ei olla koskaan nähty aaltoa, niin laitetaan kerran yksi aalto käyntiin. Sen jälkeen mulla on teille vielä isompia uutisia. Muistakaa sen verran, driftingi on driftingia. Tää on kilpailua, tää on meidän harrastus. Ihmiset, jotka on teidän taustalla, niin tiimit, niin puolisot, kuin kaikki fanit. Mäkään en olis tässä tilanteessa ilman yhtä ihmistä. Tutustuttiin vuonna 2018. Ja mä en isompaa paikkaa näe, missä mä voisin tän tehdä. Leera, jatketaanko luisua? Kiitos kaikki fanit! Pidetään kunnolla ääntä vielä! Nyt seuraavana vastasi, niin kuin taisin sanoakin, niin ihan jäätävä rakettiauto ja se on niin nopea. Me otettiin autosta niin oikeastaan kaikki, mitä on irti, mitä pystytään saa ottaa ja toivotaan parasta, että kaikki toimii hyvin ja pystytään siihen niin ajamaan tai niin pysymään kyyvissä, mutta yritetään pistää parasta ja mennä melkein eteenpäin. Joo. Thanks, Nick. I think if I was Connor Shine right now, I'd be very fast, very fluid, and again, cool as a cucumber. Absolutely no stress whatsoever. No. But it was pretty good.
This time from Gotcha as he waits for the dog a big time. But it finally got him, it finally bit him, and I was wondering when it was going to come, and it came at a time when he never wanted it to come. No, no. Still shortcutting the line, and look at this from Gotcha. The transitions don't even make sense. He's throwing that BMW around. That was like a red second half of that run, and I've got to give it up to Jaakko because he was firing the transitions in there with no. Oli hienoja vetoja. Maailman kovissa. Se oli siinä. Me voitettiin tää peli kun me päästiin tänne. Tosiaan top 16, niin One More Timein kautta piti hakea sieltä voittaja. Ja nyt sitten pudottiin siinä sen jälkeen. Tosi hyvin meni niinku. Ja siis Entry meni ihan absoluuttia syvälle ja osui toi takarauta niinku siihen seinään ja se muutti sitä kulmaa niinku niin paljon. Mutta ei maa mitään, voi olla silti ihan tyytyväinen möhinöistä. Mehän ollaan täällä villeistä korteista kaikista pisimmällä ja niin. Mun tavoite oli, mitä mä jossain podcastissa sanoin, että suomalaisten puoliväliin, niin nyt me ollaan vähän se yläpuolella. Voi olla tyytyväinen. Vaikka tippu, niin ei se ikinä hirveän hyvältä tullut tippua tuossa kaaviossa, mutta silti on tää uskomaton reissu ollut tähän asiaan. This song is about you and my lips are craving for one kiss, one smile, 2 feet down on the floor. All I wanna do is take you home with me. Wanna make a move, I wanna make a move right out to shine. I can't fall asleep without your arms around me. I guess I'm falling in love. Baby, you're my rock star, smashing all my guitars. One day I will charge you for breaking my heart. Voi laittaa perään vaan paremmin kiinni, kun mä vähän hieroin tonne seinään. When I'm sitting by you, we get high. Baby, you're my rock star, smashing all my guitars. One day I will charge you for breaking my heart. You're just like my sport car, driving fast, you go far.